avanne leikattu. Kesällä on sellainen näky, joka saattaa ilmestyä erilaisten takapihojen äärelle. Siellä puolialaston tyyppi heiluu pussi kyljessä. Takapihalla on kiva olla. Muiden ihmisten katseet tai mahdolliset ajatukset ei häiritse minua, koska olen yksin täällä. Näillä mennään katuautoilla, Saukin Pemulla. Kesällä kesämies harrastaa tällaista hommaa. Tää on ihan mielettömän makea. Mä en tiedä mitä te näette tuolla taustalla, mutta siellä on ihan tajuttomia pelejä. Vitsi, tää on hienoa tää kesä ja tää harrastaminen. No niin, morjens Tomi. Täällä ollaan kesämies. On alaskanut moottorilla, nauttii kesästä. Jumalauta mikä pito tässä radassa. Jäätävä hienoa. Ei sudi yhtään. Nyt mennään katsomaan mikä aika oli. Ajo meni ihan kohtuullisesti, paitsi vaihteen vaihdot meni ihan liian myöhään. Täytyy tsempata toiseen lähtöön. Toi kesä ja avanne on sellainen, että se oli alkuunsa jotenkin niin tosi ahdistava ja pelottava. Että miten niin vähissä vaatteissa, että varmaan se avanne näkyy. Ja niinhän se näkyykin, kun vaatteita pitää ottaa pois, kun ollaan vaikka uimarannalla. Vaikkei sitä heti uskoisi, niin kyllä tähän tottuu. Silloin alkuun se ensimmäisen kuukausien aikana tuntui siltä, että en mä mihinkään uimarannalla voi mennä enää ikinä. Kyllä mä vaan sit seuraavana kesänä siellä jo olin. Ei tää avanne vie yhtään iloa kesästä pois. Jotain pieniä mutkia se tuo joskus, häi kynnyksiä, mutta ei se vie mitään pois. Täällä on Helsingissä koko päivä pyöritty ja vietetty vähän lomapäivää, mutta nyt täytyy kerran nauttia. Mahtavat safkat. Että todella herkulliset. Kyllä kesällä täytyy jäätelöä syödä. Kyllä mäkin taidan ottaa sittenkin jo. Saksetetta pieni. Kyllä tässä nyt sit on jäätelöä. Häh? Yhdet pienet pallot. Yhdet pienet pallot. Täytyy funtsia, että missä on seuraava vessa. Vähän täytyy tämmöistä suunnittelua tehdä. Mä oon vähän ruvennut miettimään, onkohan mun riittävästi pusseja mukaan. Tää ongelma joka kerta kun lähtee kauemmas, rupee miettimään, että onko niitä pusseja riittävästi mukaan vai ei. Ja sit mitä kesään kuuluu kaikille meille ihmisille, on meillä sitten avannepussi tai ei, niin muistais nauttia nestettä. Niin että nesteessä on myös pikkasen suolia niin kuin tällaisessa vissussa. Hei kesäiset terkut kaikille teille, jotka siellä tsiikaatte tätä